Vähän aika sitten julkaisin videon älykkäästä kuvan kutistamisesta. Menetelmällä on hauska nimi seam carving, eli suomeksi varmaan sauman kaiverrus. Videoon tuli kommenttia, että voisihan se vähän paremminkin toimia. Ja oon kyllä ihan samaa mieltä. Mä löysin tämmösen jatkoartikkelin aiheesta ja toteutin siinä kuvatun parannusidean. Ja nyt tulee parempaa jälkeen. Mun ekassa sauman kaiverruksessa ne kuvan tärkeät alueet, mitkä pitäisi säästää, ne valittiin pelkästään derivaatan avulla. Mutta nyt tämä uusi menetelmä, se ottaa huomioon myös, että missä alueissa värit poikkeaa taustasta tavallista enemmän. Ja se toi kyllä ison eron tähän tulokseen.